just julkaisin teille äsken uuden videon, kun mä kävin siellä sivurakennusta esittelemässä teille. Ja nyt mä teen semmoista ihan nopeata piirustusta, että mä mietin, että mitä kaikkea sinne tarvii, että siihen sais ne mitä mä sinne haluaisin saada. Eli sen keittiötason, ne seinäkaapit ja sit se astiahylly, se tulee sit kyllä toiselle seinälle. Ja mietin, että jos mä olisin sen astiahyllynkin, että ei olisi ollut mikään kiinteä kaluste, vaan olisi rakentanut sen ehkä jostain vanhasta lankusta, vaikka sitten tehnyt siihen reunat ja sitten eteen vaan semmoinen pyöreä tikku tai siis puu juttu, että ne lautaset ei pääse valahtaa siitä pois. Niin sellainen voisi olla kiva. Tai sitten mä ottaisin ihan tollasen huonekalun, mutta mä ajattelin, että mä nyt piirrän vähän semmoista alustavaa tähän mun päiväkirjaan, vaan ihan semmoista suunnitelmaa. Ei mitään mittoja eikä mitään, vaan silleen silmämääräisesti, että mitä siellä on ja mitä mulla on olemassa. Mullahan se vihreä keittiölle tuleva, tai seinälle tuleva siis se keittiön kaapisto, tai keittiön kaapit, yläkaapit. Mun mielestä siinä on 4 kaappia, jos mä oikein muistan, pitää kyllä käydä katsoa se. Niin se on mulla valmiina. Sitten mulla on se yksi, siellä oli semmoinen punainen hylly, siinä edellisessä videossa näkyy semmoinen pieni astiahylly. Mä ajattelin, että mä maalaan sen tumman vihreäksi ja laitan sen siihen kanssa yläkaapin viereen, että siihenkin saa jotain kaapikuppeja. Niin ne kaksi mulla on valmiina, mutta sit mä tarvitsen sitä puutavaraa siihen keittiötasoon. Ja sitten siihen astiahyllyyn. Sitten mä tarviin sinne pari vuodetta. Mä haluaisin just jotain vanhoja puusänkyjä sinne. Tai sitten puusohva, missä pystyisi nukkuu. Vähän niin kuin tämän tyyppinen, mutta et siinä saisi ehkä olla sitä selkänojaakin. Tuolta Torista ja Huutonetista löytää aika hyvin noita vanhoja kalusteita, tai siis voi löytää, niin sieltä mä voisin katsoa. Ja sit me ollaan nyt menossa ehkä Denniksen kanssa kahdestaan Loviisaan vanhan kylän. Siellä Loviisassa on yksi tämä kirppis, iso kirppis, niin mennään ehkä käymään siellä nyt, kun Denniksen äiti on meillä. Niin se jäi Svenlan kanssa, että teki Svenlan kanssa jotain kivaa ja poikien kanssa. Ja me lähettäisiin Denniksen kanssa kahdestaan käymään siellä. Niin sen takia mä teen tätä vähän nyt jo, että jos sieltä sattuisi löytyä jotain, mitä mä tarviin tänne, niin mä voin sen hankkia jo etukäteen. Verot mä haluaisin pitää ne, mitä siellä oli, ne punaruudulliset. Tässä on nyt mun tosi alkeellinen piirustus, en tiedä miten se näkyy teille, mutta siinä ikkuna edessä oli semmoiset punaruudulliset verhot, mutta mä en tiedä missä kunnossa ne on, sit kun ne ottaa sieltä alas, ne on sen ollut siellä aina, ne on edelliseltä asukkaalta jäänyt. Niin vois katsoa myös varmiiksi jotain verhoa siihen toiseen ikkunaan, mutta mä haluaisin, että ne olisi vähän ehkä samankaltaiset. Mutta niin ja sitten kun mä teen sitä keittiötasoa siihen, niin mä haluaisin, että siellä alhaalla olisi joku verho siinä peittämässä jotain hyllyä, mihin saisi jotain sitten purkkeja ja jotain semmosia. Sitten mä haluaisin ehkä tehdä pari muuta hyllyä sinne sen tason alle. Joo. Ja mattoja. Mun äidin lapsuuden kodissa oli semmosia ihania aina semmosia räsymattoja ja mä mietin, että ne vois sopii ton talon tyyliin sellaiset matot. Ja niitä voisi just löytyä kirppareilta, vanhoja räsymattoja. Niin ne mun pitääkin kirjoittaa muuten kaikki noin ylös. Muuten mä en muista enää, mitä mun hankintalistalla oli. Ja mä ajattelin nyt, että mä kuvan teille kyllä ihan kaikki nämä suunnitteluvaiheenkin ja sitten se, mitä kaikki siellä tehdäänkin. Mä halusin keksiä vaan tälle jonkun nimen, koska tää tuntuu aina tyhmältä, että mä laitan, että esittelen sivurakennuksen ja sivurakennuksen muutos, kun se olisi kiva, että sillä olisi joku nimi. Mä mietin jotain mökkiä, mutta se ei tavallaan ole mökki. Jos teillä on jotain ehdotuksia, mikä voisi olla rakennuksen nimi tai tämän NS-sarjan, kun mä teen näitä juttuja, niin mä laittaisin sen aina siihen videon kuvaukseen, niin tietäisi sitten, että video sisältää tästä aiheesta materiaalia. Niin jos on ehdottaa jotain, niin saa laittaa kommentteihin, jos tulee mieleen joku kiva nimi, mikä voisi olla mökin kunnostus tai vanha mökki tai Liisan tupa. En mä tiedä. Mutta jos tulee siis ideoita, niin saa ehdottaa. Saa ehdottaa, kyllä. Joo. Thank you.
paljon ja näissä on näin matala astia. Mä en tiedä, miten mä oon tänään koko ajan niin kun jotenkin jäljessä näiden kaikkien kanssa. Nämäkin on ollut mulla tuossa keittiössä ikkunalaudalla ja mä näen ne joka päivä ja silti aina mä unohdan, että mun pitäisi tehdä tää. Niin nyt mä siirrän ne tänne isompaan. No niin, tietysti mulla loppui toi multa nyt kesken. Mun pitää käydä hakemassa multaa, mutta nyt on pääsiäis. Ja kun mikä tää on, pitkä perjantai, niin mä en tiedä sitten, onko noi auki noi puutarhaliikkeet, mutta ehkä joku on auki, vois käydä hakea lisää muuta. Ainakin se riittää nyt tähän rukolle, että mä saan tän siirrettyä. Mä en tiedä, pitäisikö mun tätä koulia niin kun laittaa useampaan, vai teekö mä tähän vaan ison puskan. Ehkä mä teen vaan, mä siirrän vaan kaikki tähän. Niin mulla oli viime vuonnakin ja ainakin mä sain siitä tosi hyvin satoa silloin. Niin, me käytiin Denniksen kanssa siellä Loviisassa ja mä en löytänyt sieltä tohon sivurakennusprojektiin mitään. Tai siis olisin löytänyt, jos olisin ostanut jo tämmösiä pikkutavaroita, mitä jotain astioita tai semmosia, mutta mä en halua vielä semmosia ostaa ennen kuin se on niinku tyhjennetty ja rempattu ja et mulla on ne huonekalut siellä, niin sit mä näen, niinku, että mitä mä sinne kaikkea tarvitsen. Saatan mä, jos tulee ihan joku sellainen arre, mitä mä tiedän, että ei enää löydy välttämättä uudestaan, niin sitten tai joku semmoinen, mistä oikeasti tykkää ihan tosi kovin, niin sit saattaisin ostaa. Mutta muuten yritän nyt välttää tommosen pientavaran ostamista sinne, koska siellä muutenkin on niin paljon kaikkea pikkutavaraa, että sieltä saattaa itsestäänkin löytyä jotain, mitä ei ole nähnyt vuosiin. Tai sitten just kun sen pääsee tyhjentämään ja järjestämään sen sivurakennuksen, niin voi olla, että sit huomaa, että hei, tätä tänne tarvitaan, tai tota tänne tarvitaan, niin sen näkee sit selkeämmin. Mut mä ostin tähän tommosen ihanan seinälampun ja sitten vanhat Turun Sanomat. Ja sitten Deniks äidille vähän tuli. Ei mitään muuta mä en sieltä ostanut. Mut Loviisa oli tosi nätti paikka. Ja mä ajattelinkin, että me voitais tehdä joku kesäretki sinne joku päivä sitten, kun on paremmat säät. Silloin oli nyt, kun me oltiin siellä aika sateista ja tuulista, niin me ei kävelty siellä hirveästi siellä kaduilla, koska oli just niin huono sää. Mutta se vaikutti, kun mä ajattelin siellä ympärinsä vähän käveltiin, niin se vaikutti ihanalta paikalta. Niin mä olin siellä itse ensimmäistä kertaa käymässä. Me oltiin suunniteltu tähän pääsiäiseen vähän ohjelmaa. Että me oltaisiin menty saunaan ja menty ehkä käymään laavulla. Nytten eilen Venlalle tuli yhtäkkiä illasta kesken iltapaa niin kuin huono olo. Ja se kaikki tuli ihan ylös. Ja niin kävi myös muutama viikko sitten. Ja me ei tiedetä nyt, että mitä se ihan on. Että onko se, silloin kukaan muu ei niin kuin sairastunut silloin muutama viikko sitten. Nythän me ei vielä tiedetä, kun se oli vasta eilen, että tuleeko meille muille jotain. Mutta tosiaan silloin muutama viikko sitten, niin kellekään muulle ei tullut mitään. Että se vaikutti, että se ei ehkä ollut vatsatautia. Sitten mä jäin miettimään, että olisikohan jotain ruoka-aineallergiaa tai jotain muuta. Venlallahan todettiin silloin pienenä, että sillä oli vähän semmoista refluksia. Mä ajattelin, että pystyisiköhän se tehdä, että sit jos kovasti närästää, niin sit saattaa tulla huono olo tai jotain. Että se vähän niin kuin nyt arveluttaa, että seurataan vähän. Se ei nimittäin vaikuta yhtään kipeältä. Se oli jo silloin illalla. Käytiin sitten sen jälkeen kylvyssä, niin se oli siellä ihan piirteä ja nauravainen ja iloinen. Ja ei vaikuttanut niin kuin yhtään kipeältä. Et silloin kun meillä oli joskus syksyllä, oli vatsatauti, niin se oli tosi väsynyt. Ja pötkötteli vain sängyssä ja niin kuin halusi levätä koko ajan. Ja ei ollut semmoinen energia, että nyt se on ihan energinen. Harjoittelee isin kanssa tuossa pyöräillä ajoa. Mutta tosiaan kun ei voi mennä nyt mihinkään kylään eikä mitään semmoista suunnitella, kun ei tosiaan tiedä, että jos se onkin vatsatautia. Mutta se varmasti selviää tässä muutaman päivän aikana meidän muiden voimista. Että sitten jos me säästetään siltä, niin sit pitää alkaa seuraamaan, että olisiko se joku ruoka-aine, mikä sen aiheuttaa tai mistä tuommoinen johtuu. Kun ei se ole ihan normaali, että olisi muutaman viikon väleinkään vatsatauti. Harvoin se niin usein tulee kuitenkaan. Niin, että mistä muinen johtuu. Ja saa kyllä kertoa, jos jollain on ollut vastaavaa, että tuommoinen pieni oksentelee herkästi eikä tiedä syytä, mistä se tulee. Nytkin se ei niinku valittanut yhtään, että olisi masukipeä, ei valittanut niinku huonoa oloa,
ei mitään, ei ollut vatsa sekaisin, ei mitään sellaista, vaan se sanoi vaan, että nyt tuntuu pahalta, ihan kesken niin syöneen, ja sitten se vaan niin tuli. Et, ja sen jälkeen se oli tosiaan ihan normaali, että tosi vaikea tietää, missä tämmöinen johto yleensä kyllä vatsatautiin liittyy, niin kuin muutakin pahoinvointia tai muitakin vatsaoireita ja just sitä heikotusta ja semmoista, mutta kun ei ole niin kuin ollut mitään. Niin olisiko Vellakaan, kun se ei ole päiväkodissa, eikä missään tuommoisessa, niin miettii, että mistä. Kaupastahan toki voi saada vaikka ostoskärrystä tai mistä vaan, mutta se ei ole ollut silleen oikein missään tai tekemässä mitään muuta kuin just ruokakaupassa. Yleensä just on ollut ne pojat, jotka käy koulua, niin ne on sitten tuonut ne useimmiten meille. Toki toivon, että ei olisi vatsatauti, että säästyisi, ettei muut sairastu, mutta sitten toivoisin, että ei olisi mitään muutakaan vakavampaa siinä. Mä harvoin tänne jaa mitään terveysjuttuja, mutta nyt mä ajattelin kuitenkin kertoa, kun jos saisi jotain vertaistukea, jos jollain on ollut jotain vastaavaa, tietäisi ehkä, että mistä tässä on kyse, koska se on kuitenkin aika huolestuttavaa. Sitten mä vielä itse henkilökohtaisesti pelkään oksentamista, mikä aiheuttaa mulle sitä paniikkia sitten vähän, niin sitten on vähän ikävä tilanne siitäkin, mutta ja tietenkin Venlan kannalta se oli ihan raukka sitten. Kun se tuli, että se kysyi heti vaan tai sanoi, että ei ole mitään hätää. Mä sanoin, että ei ole mitään hätää. Se oli tosi reipas, mutta eihän tommonen nyt kivaa ole. Juu. Tästä tuli nyt vähän tämmönen pelkkä höpöttelyvideo, mutta nyt ei ollut muuta. Nyt oli vaan kuulumisia ja ajattelin, että mä vein Villan kanssa nyt tohon, tai mukaan noiden kanssa tohon pihalle. Ja ehkä mä käyn sillä jossain puutarhaliikkeessä hakemassa multaa. Sitten mä voin laittaa nämä loput kasvamaan ennen kuin mä siivon tän tästä. Joo.